kaikki. Music Liven video taas. No, ei taas, mutta tää on mitä mun laukussa on. Postaus. Ja aloitetaan. Top Model Visko ja siihen kuulakärkikynä. Lipsaria ja huulikiiltoa. Huulikiiltoja, mitä voi pitää vanhemperinä. Mä oon pitänyt yhtä. Ja siinä on vielä 2 muuta. Huulirasva, Lavelvo, Soft Rose, hajuvettä siis. Ankkatarroja. Leikkari 1 muistikortti. En tiedä yhtään miksi on siellä. Kynsiviila. 2 laastaria. Ja sitten ne oli tämmössä laukussa. Sitten palataan isompaan. Tämmönen jännä avoimen perä. Airlastikin. Uusi testamentti, psalmit ja sanalaskut. Meikkipuudetta. Käsirasvaa. Dove. Kofresh nourishment. Polivoitua ja toista käsirasvaa. Dödöä. Ottakaa hetki. Enää suunnitetta. Nuoriin. Niitä saa apteekista varmaan. Peili. Mutta laukussa on mitä siellä on. Tämmönen hauska terotin, sammukkaterotin. Lip balm, watermeloni, huulirasvaa tai oikeastaan kiiltoa, huulikiiltoa, puuteria. Tuo on aivan liian pehmeät, kun se jännä juttu, joo. Ja vielä simpokka. Niitä kaikkea oli tässä. Ja nyt loppuun vielä, että oottakaa. Käyn kohta! Ottakaapas. Että kattokaa se mun kommentti. Siis ei kaikki, siis muitten pitää. Siis kenenkään muitten ei pidä kun rantsilla. Sitten jos mä katsoo tätä videota. Niin, mutta ei mitään muuta. Hei hei. I love you.